Tuohon CP3:lle menee kuitenkin tie perille. Ei tarvi mitään polkuja. Tuolta se tulee se tie. Osaakohan siitä sen kummempia? Polkupyörä. Lori. Lisää lorinaa. Joo. CP3. Aika moista. Joo. Varmaan takaisin päin. Leima hommi. Se alkaa olla aika hyvin ruskistettua toi maisema. Mä oon nyt Norjan puolella. Hädin tuski. Olisinko 10 tai 15 tullut rajan yli. Aikamoista taistelua ollut nyt tää päivä. Kunhan oli tarkoitus, että mä olisin nukkunut vähän pidempään siinä laavulle. Mutta mitähän mä silloin pääsin nukkumaan, kun se on ollut 5 aikaa, en muista enää. Joka tapauksessa noin 7 sinne laavuun paukkaa hirveitä kyytiä, yksi kappale koiria, josta tietysti jonkin verran säpsähdin, kun se siitä säntäs suoraan antamaan aamupusuja. Semmonen saksan seisoja. Ja heti perään alkaa hirveä huuto, kun se omistaja yllättäen siellä koittaa saada sitä otusta kuriin. Ja jotenkin ei sitten se uni oikein siinä enää tullu. Vähän tommonen äkkiherätys. Mutta en mä kyllä päässyt oikein makuupussistakaan. Se meni sitten köllöttelyksi. Nenän kaivelukset, että ei oikein edistynyt eikä tullut huiliakaan. Huonoa ajankäyttöä. Niin, en tiedä onko se mikä nyt vähän tässä painaa. Aika monen matsi oli päästä sinne 3:n leimapaikalle siihen hettaa.
ajattelin, että siinä kun syö, niin vähän se maailma siitä taas kirkastuu. Ei se oikein kirkastunut kauheasti. Mietin, että mitenköhän siitä pääsis kilpparille helpoite. Tai sitten tuli mieleen se isojen poikien ohje, että keskeytä aina aamulla. No en mä nyt siinä hotellin ravintolassa olisi voinut aamuun asti istua. En mä nyt sitten oikein mutakaan keksinyt, että jos sitä vaikka pyöräilisi aikansa kuluksi. Ja nythän tässä käy sillä lailla, että mä oon aamulla jossain tuo Norjassa keskellä Norjan, ei yhtikäs mitään. Niin jos siellä meinaa keskeyttää, niin jätä joutuu saakeli ajaan pyörällä pois. Tässä makait tässä. Sätkytellään eteenpäin.